Ja se on Nokemi Herttua jälleen kerran. Tervetuloa mukaan Civilization 6 ja Ruotsi-kampanjan seuraavaan osaan. Ollaan täällä paraikaa puolustautumassa barbaareja vastaan. Ja luulen, että joudun näitä joukkoja vähän vetämään, kun tuolta on tulossa toi hevosyksikkö. Itse asiassa ylennän nämä nyt, jolloin niiden energia vähän paranee ja nuo hevoset joutuu joka tapauksessa ylittää joen tai sitten ne hyökkää näiden kimppuun, jolloin nuo pääsee valtaan tuonne. Eli toivotaan, että tämä toimii. Hankuke Sondongyeowangun, tangsinul injeonghamnida. Urie mannamun yeogyeondaesseumnida. Ja Koreasta Seondok. Ollaan sinnekin ystävällisiä. Nyt täytyy kyllä taas sanoa, että mulla ei ole pienintäkään käsitystä, että miten toi Korea tässä toimi. Näillä vetäydytään ja lujaa. Mä vois mennä vaikka tohon. Eli katsotaas mitä toi Seondok. Täällähän on vanhat haut nähtävästi. Edelleen Seondok. Okei, tääkin on kulttuuri- ja tiedevaltio. Varmaan ennen kaikkea tiedevoittoa tavoittelee. Jeps. Ei välttämättä mikään ihan helppo vastus, mutta... Koitetaanpa pärjätä. Nää saa ylennyksen. Eiköhän nää nyt yhdessä pysty voittamaan noi hevosmiehet. Toivotaan ainakin. Ja sitten taas tämä teknologiakysymys. Me ollaan perustamassa uutta kaupunkia aika pian. Ja itse asiassa luultavasti tonne vuoriston lähelle itään, joten otan ton, jolloin me mahdollisesti saadaan rakennettua Machu Picchu, joka antaa bonuksia sitten vuorten lähelle rakennettuihin kaupunkeihin. Eli koitetaan rakentaa se. Tukholma voisi rakentaa teatterin, ja sen se tekee vaikka tohon. Ensinnäkin täällä mä haluan ostaa ton builderin. Lisäksi mä haluaisin rakentaa tuon encampmentin, mutta sille ei ole nyt sopivaa tilaa. Joten täytyy sitten odotella vielä hetki. Nyt sen sijaan mä rakennan tuolla sitten tuon traderin. Ja mihinkäs toi seuraava kaupunki sitten tulee? Nämä vihreät alueet tässä kuvaa sitä, että löytyykö siltä alueelta makeaa vettä, joka auttaa sen kaupungin kasvua. Tämä olisi tuollain ihan viljavaa aluetta ja siellä olisi tuota rautaakin. Toisaalta sitten se Machu Picchu olisi niin kuin tällä alueella parempi, koska täällä on tätä vuoristoa vaikka kuinka paljon. Toki mä voisin tehdä kaupungin tohon, jolloin sitä vuoristoa olisi sitten sen alueella. Tämä olisi muuten parempi paikka kaupungille, ehdottomasti. Kyllä mä silti taidan mennä tohon. Hevosmiehet ei ole jostain syystä uskaltanut... ei vuoro ei vielä vaihtunut, eli ei mitään. Puhuin liian aikaisin.
Sieltähän ne hyökkäs, mutta nää varmaan ei edes voita. Joten joudutaan perääntymään ja nyt mietin, että miten mä saan noi settlerit turvallisesti tänne, ettei noi hevosmiehet käy niitä viemässä. No niin, sieltähän ne tuli. Jokohan nämä voittas. Ei edelleenkään. Liikutetaan ne tohon ja noi tonne ja te menette sinne. Eli nyt noi hevosmiehet ei pääse millään näiden kimppuun, kun siinä on joki välissä, niin ne ei pääse sitä ylittämään. Noin, ja rakennettiin kampus tonne Göteborgiin, ja nää pääsee tonne. Nää tuhoais toinen toisensa. Jos mä parantelen tuolla, niin mahdollisesti toi varjori selviää hengissä. Sit Göteborg rakentaa kirjaston. Jäädään muuten tieteestä jälkeen huomattavasti. Voitaisikin olla yhteydessä Aleksanteriin ja no sen kanssa ei oikein diilejä ole tehtävissä. Mitä sit sanoo? Hän ei sielläkään oikein ole mitään. Entäs Korea? Pitäisiköhän sinne laittaa delegaatio? Ystävyyttä ne ei varmaan suostu vielä julistamaan, mutta sen aikaan sitten myöhemmin. Tini tropo auksesisten sen arkeen. Iu, tulla uhjenne kamakese. Ja tässä näkyy, mitä nämä tekee nämä tietokonekansat tai niiden johtajat, eli niillä on jokaisella omat agendansa, ja jos näitä agendoja vastaan sitten toimii, niin ne tulee aukomaan päätään, ja Aleksanteri, vaikka se on meidän kaveri, niin ei ole tyytyväinen siihen, että me ei sodita hänen mielestään tarpeeksi, joten hän kävi sitten vähän kertomassa asiasta. Pistetään kaupunki tähän. Ja tuleekohan tuolta nyt se barbaari sitten, jos mä menen tähän. Mahdollisesti. Tehdään tännekin noin muurit ihan ekana. Ja sä voisit sitten mennä vaikka tuonne Mausterruut. Jep, sieltähän se tulee, että nämä pitää nyt vaan laittaa tuonne lepäilemään. Ja hoitaa sitten se barbaari sieltä pois jollain sotilasyksiköllä. Mitäs tää tarvii? Niin, kastelujärjestelmät, mitä meillä ei kyllä oo. No, tehdään sitten farmi. Noin. No, mitä se haluaa? Se haluaa meiltä rautaa. Se antaisi vaikka mitä, mutta ei tämä nyt hirveän hyvä diili ole, kun mä haluan antaa sille tuota rautaa. Se kumminkin hyökkää mun kimppuun sillä. Pitäisikö
pitäisiköhän täällä muuttaa jotain? Mä tehdään kyllä tosi vähän tota kultaa, mutta... Pidetään nyt samana. Kulttuuripuu, missä täällä mennään? Mä otan tuon historian kirjoituksen tuolta. Se parantaa vähän tiedepuolen asioita. Ja täällä tarvitaan lisää tuotantoa aika kipeästi, niin tää voisi kävellä sitten Göteborgiin. Tää Tukholman varjori voisi käydä viimeistelemässä ton barbaarin tuolta. Ja korealaiset on viemässä setleriä tonne länteen, eli ne tulee jostain täältä. Sikälikin hyvä, että pykättiin toi Linköping nyt tohon sitten. Joo. No tää onkin hyvä, mä tarviin ton valuutan. Tai rahan. Mä alkaa olla kassa vähän tiukoilla. 1,3 kultaa per vuoro, niin se ei ihan hirveästi lohduta aika kerrytä tuota pääomaa. Megakolossaalinen tulivuoren purkaus. Rapa noin lähellä. Ketäs nää on? Makedonia. Tekis mieleeni kyllä rakentaa toi amfiteatteri nyt. Mut me taas menetettiin yksi. Me on ollut tosi huono säkä noitten joukkojen kanssa. Vai tehdäänkö ne kärryt muuten nyt? Me ollaan menetetty nimittäin hirveästi yksiköitä, paljon enemmän kuin normaalisti, niin tee noi kärryt. Se miellyttää rapanuita. Sitten täällä. Tehdään tänne jousimies ihan vaan suojelemaan. Ja sitten saadaan ensimmäinen kauppareitti. Ja näitä voi lähettää joko omiin kaupunkeihin, jolloin saa erilaisia kasvuun liittyviä bonuksia, tai sitten ulkomaille, jolloin saa sitten muita bonuksia. Ja mä katsonkin heti ekana, että haluaako joku kaupunkivaltioista. Kabul haluaisi, mutta Kabuliin asti mä en pysty lähettämään, se on liian kaukana. Ja tää tosiaan lisää sitten kauppaa kansojen välillä ja samalla rakentaa teitä tänne. Eli toisen kuin aikaisemmissa siveissä, missä noi rakentajat teki tiet, niin tässä sitten tiet muodostuu itsestään näiden kauppareittien mukaan. Mikä on tietty sillä ihan realistista, että näinhän ne on oikeastikin historiassa mennyt ja muodostunut. Mä millä haluaisin lähettää noita reittejä tonne Persian puolelle, koska sieltä rupeaa tunkeen sitten heidän uskontoaan lisää tänne meille. Katsotaan sen, kun laitetaan toi kauppareitti, että pystynkö mä ostamaan täällä. Pystyn lähetyssaarnaan ja mä ostan yhden ja yritän käännyttää näitä kaupunkeja Chotfullariin lisää. Ihan vaan, että näette, miten toi toimii. Jees. Sitten sä voit mennä takaisin sinne.
Tota olisi kyllä kultaa tosi paljon. Ja itse asiassa noita uskontopisteitä. Ehkä se on kumminkin tärkeämpää kuin noin. Noin noin. Oman uskonnon levittäminen. Niin. Tehdään niin ja tuolta lisää rautaa ja nää jatkaa sitten pyörimistä täällä kaukomailla. Mennään tonne vähän levittämään jauhelihan sanomaa. Tonne mä teen kyllä varmaan toisen. Joku hetkinen, tossa on plus 2 taas. Tolle kampukselle. Eli siihen ei kannata rakentaa kaivosta. Toki tuollakin olisi kampukselle hyvä paikka. Mut sehän on se ja sama siitä, että kumpaan mä periaatteessa sen teen. Nää vois nyt rakentaa tohon farmiin joka tapauksessa, niin toi hiukan kasvaa toi kaupunki. Kummastas mä saan enemmän sit ruokaa. Tuolla on 2. Tuolla on 3, eli se menee tekemään tonne tommosen lehmäfarmin. Ranchin. Ja mä luulen, että tää vois tulla rakenteleen sit tänne muualle jotain. Voisin tehdä tonne. Tai sitten tonne. Itse asiassa tonne voisi tehdä lisää noita kivikaivoksia. Edistetään tuotantoa sillä tavalla. Näin kehitettiin raha. Se on varmaan Ruotsin kruunu sitten. Ja nyt toi meidän lähetyssaarnaaja levittää lihapullia ilosanomaa Westerosiin. Näin. Ajettiin tsarahustralaisuus ahtaalle. Tee vaan farmi siihen. Was a fantastic landscape for all around Mount Roraima. Me voitais myös mennä käännyttelemään näitä ympäröivän maailman kaupunkeja. Ehkä tehdään se. Se vähentää painetta näihin muihin kaupunkeihin. Eli uskonnot leviää myös itsestään. Erityisesti kauppareittien välityksellä, mutta myös sillä lailla, että kaupunkeja on vierekkäin ja mitä useampia toisen uskonnon kaupunkeja on yhden kaupungin ympärillä, niin ne kaikki sitten tunkee sitä kohti sitä omaa uskontoaan. Eli tuommoiset nopeasti ja vahvasti leviävät uskonnot on sitten yleensä vahvemmillaan tai vahvempia kuin muut uskonnot. Onko tämä Mount Roraima nyt se, mikä on tuolla jossain Etelä-Amerikassa, mihin sijoittuu tämä kertomus. Onko se nyt kadonnut maailma? Ei siis Jurassic Park, vaan se. Ei se nyt Jules Vernen kai ole. Se on Arthur Conan Doylen tarina. Joo. No, mutta se on kumminkin tämä sama. Eli jos ette tunne Arthur Conan Doylen The Lost World -teosta, niin siinähän tämmöinen retkikunta löytää dinosauruksia Etelä-Afrikasta. Anteeksi, Etelä-Amerikasta tuommoiselta vuorelta. Tehtiin ne kärryt, jes. Tässä amfiteatteri tonne. Mitä se sanoo nyt sitten se Rapa Nui? No ne on tyytyväisiä, kun
täytettiin toi haaste, mitä sitten? Nanmadol haluaisi, että me heurekoidaan toi rakennustaito. Pistetään kärryt lähemmäs mahdollista rintamaa, että ovat sitten valmiudessa siellä. Hävitellään Buenos Airesiin myös tuota hyötypullaria. Siitä ei vielä tullut enemmistö uskontoa, mutta täällä on muistaakseni vielä yksi lataus tuota uskontoa. Niin ehkä se siitä. Göteborgissa. Pitäisikö me nyt koittaa kumminkin tehdä sit noin pyramidit? Kumminkin tulee kulttuuria. Koitetaan. Mä luulen, että mä en saa niitä tehtyä, mutta ei sitä ikinä tiedä. Ja Westeros. Nyt ne voi tehdä ton encampmentin. Siinä ikävä kyllä menee toi kiviresurssi, mutta meillähän kiveä riittää, joten siihen vaan. Ja encampment on siitä hyvä, että siellä saa sitten valmiiksi vähän kokemusta noille joukoille, mitä sinne kehittelee, ja se on niille myös semmoinen turvallinen paikka puolustaa tuota kaupunkia. Ja nyt kun vedetään toi viimeinen lataus uskonnon levitystä tonne Buenos Airesiin, niin enemmistö kääntyykin Chötpullarin kannattajaksi. Sinällään ihan se ja sama, mutta hidastetaan nyt vähän ton kilpailevan uskonnon leviämistä. Noin saa jäädä tohon vahtiin ja se vaara tässä tietty on, että toi Kyyros päättää lähettää jonnekin tänne noita omia joukkoja. Ainakin ne lähettää tota omia lähetyssaarnaajia heti tuolta. Ja Göteborgissakin on laskussa toi. Ikävä kyllä. Tehdään se irrigation-homma nyt. Saadaan kastelujärjestelmät ja vähän mausteita. Ja sehän tuli kertarykäyksellä. Olisiko se toi construction? Mahdollisesti. Joo, saadaan vähän tuottavuutta kaupunkeihin. Sitten se on vähän turha, me ei olla nyt just tuottaa settleriä, mutta ehkä me kohta taas tuotetaan. Mut kyllä me ehditään vaihtaa varmaan tätä politiikkaa siinä välissä. Otetaan toi, mikä nopeuttaa noiden ihmeiden tekoa, kun me kerran jo rakennetaan niitä pyramideja, niin tulee vähän jouhevammin valmiiksi. Täältä napataan. Tarpeeksi mä tätä teologiaa. Toisaalta mä ehkä haluan kehittää ton monarkian aika pian. Mitä siellä on vaihtoehtona sit puolustustaktiikat? Tehän noin vaan. Ja kuvernaattori sai lisä ylennyksiä, tai sitten voidaan palkata taas uusi. Me voitaisiin ottaa toi Pingala, koska se antaa bonuksia tieteeseen ja kulttuuriin. Ja Pingala voisi mennä sitten vaikka tonne Göteborgiin.
missä taitaa olla toistaiseksi ainoa toi kampusalue. Ja Korea liikuttelee joukkoja, toivottavasti eivät ole tulossa muuten meitä kohti. Se on ihan mahdollinen juttu. Haluanko mä näitä tonne? Menettäisin ton. En, kyllä mä joudun rakentamaan noita omia joukkoja nyt entistä enemmän. Laitetaan tonne Nan Madoliin. Saadaan sinne tuplamäärä. Minkään on menossa? Ne ehkä liikkuu tonne päin. Julistetaan ystävyyttä niiden kanssa. Hyvä. Nyt ne ei todennäköisesti kyllä hyökkää meidän kimppuun. Ja sitten tonne valettaan. No toi on kätevä, toi voi toi scoutti katella, että mikä tää sota oikein on. Älkää tulko sinne Linköpingiin. Noni, siirryttiin muuten keskiaikaan tässä. Ja sieltä vanheni joku näistä korteista, se ei ole enää käytössä sen takia, joten se pitää nyt sitten korvata jollain muulla. Tätä on plus yksi produktio per kaupunki. Samalla mä vaihdan tämän Diplomatic Leaguein tuohon Charismatic Leader. Koska se nopeuttaa puolestaan noiden kaupunkivaltiolähettiläiden tuottamista. Ollaan Makedoniankin hyvissä väleissä. Katsotaas. Meille tuli normaali aika. Aleksanterilla on tämmönen Heroic Age. Tää on vielä joku oma spesiaali juttunsa, mutta tästä mä en nyt kyllä äkkiä muista, että miten tämän voi saavuttaa. Persialla on nyt pimeä aika ja Korealla normaali. Mennään tuolla samalla Free Inquirylla. Ja. Oh, jotta me saadaan toi Divine Right, meidän täytyy tutkia nämä kaksi. Mutta ei se mitään, tutkitaan ne. Vähän mua nyt kuumattelee kyllä, että toi on tulossa tänne. Et me joudutaan varmaan tekemään täälläkin joku sotilasjoukko. Mitäs täältä tuli? Lähinnä miekkamiehiä ja sitten näitä keihäsmiehiä. Linköpingiä ei muuten puolusta kukaan, joten hopi hopi sinne. Ja tehdään archeri. Ja nyt me voidaan tosiaan sijoitella sitten näitä meidän, mitä nämä nyt on, lähettiläitä lisää tonne kaupunkeihin. Ongelma on se, että nämä molemmat, jotka moni kiinnostaa, eli Nan Madoli ja Rapa Nui, jotka on kulttuurikaupunkivaltioita, niin niissä on jo, toisessa on tuolla Korealla ja toisella sitten Kreikalla tai Makedonialla enemmän noita lähettiläitä, joita me ei saada sieltä sen takia sitten bonuksia. Ja mä yritänkin nyt vallata niitä sitten heiltä. Mä luulen, että mä ennen kaikkea tähtään tohon kaupunkivaltioon, mitä Korea suojelee, koska Korealla tuntuu menevän aika lujaa, niin ehkä se vähän hidastaa sitä heidän tahtiaan. Niin, tämänkin voisin selittää. Eli tässä tulee ajoittain tämmöinen maailman kongressi, joka kokoontuu ja siellä sitten äänestetään eri asioista.
Ja noihin ääniin käytetään diplomaattipisteitä, joita meillä on 98 ja Korealla on ihan hirveä kasa 154. Eli käyttämällä noita ääniä voisit yrittää runnoa läpi erilaisia päätöksiä. Ja täällä nyt ensimmäisessä istunnossa voidaan päättää, että tietyt luksuuriresurssit tuottaa, jos niitä on vähintään kaksi, niin lisää tuommoista onnellisuutta. Ja sitten tämä toinen liittyy sodan julistamiseen ja siitä aiheutuvaan tämmöisiin kiistapisteisiin, jotka sitten vaikuttaa valtioiden välisiin suhteisiin. Mä en nyt yhtään muista, mitä kaikkea me tuotettiin, mutta mitään ei taideta tuottaa tuplasti. Eli voitaisiin mieluummin äänestää sen puolesta, että joku luksuriresurssi ei kerrytä ollenkaan tuota iloisuutta ja valita joku semmoinen, mitä me ei ainakaan tuoteta. Mä otan ton jaden. Sitä meillä ei oo. Ja on ihan mahdollista, että jollain Korealla esimerkiksi on sitä. Jos hyvin käy, niin sitten siitä tulee vähän niinku turha tuote seuraavan 30 vuoron ajaksi tai jotain semmoista. Ja täällä taas laitetaan tuohonkin toi Korea. Eli eripuraisuus Koreaa vastaan kehittyy 100% nopeammin. Ja toivotaan, että ehdotukset menee läpi. Nähtävästi väriaineet ei nyt anna mitään tyytyväisyyttä. Korea äänesti sen puolesta, antoi 6 ääntä. Tähän äänestykseen me annettiin vain 1. Ja Aleksanteri aiheuttaa nyt enemmän eripuraa sitten kuin muut. Okei. Tutkitaas toi. Mä yritän muistaa tutkia tämän vaan puoleen väliin ja sitten boostata sen myöhemmin, jolloin me saadaan se täyteen. Mä oon vaan tosi huono kattoon tuolta, että milloin se on kehittynyt puolet. Kaikki pro-pelaajat aina pelaa niin, että ne ei kehitä noita loppuun, mutta mä en ole tarpeeksi pro. Tehdään tonne kampus nyt sitten, kun sille varattiin erikseen tilaa. Näin justi. Se kävi siellä haukkumassa meidän kulttuuria. Ja kuivuus iski jonnekin. Nyt täällä tuli myös tämmönen hätäistunto. Joku pyysi apua. Ilmeisesti joku luonnonkatastrofi on iskenyt, mutta me ei tiedetä vielä, että mikä tää valtio on. Me ei ole sitä kohdattu. Joten me ei päästy antamaan ääntä tässä tilanteessa. Kyllä ne niinku uhkaavasti tulee päin, mutta ehkä ne pysyy poissa. Mitä sitten Tukholma? Meillähän muuten on aika taas täynnä. Voisin rakentaa tänne vaikka. Meillä tosiaan rahat loppuu aika pian. Pitäisikö mun tehdä toi commercial hub? Varsinkin kun täällä on government plaza ja se saa siitä sitten vierekkyydestä plussia. Tosta se saisi vielä enemmän, koska siinä on joki. Tehdään se siihen. Pelailen tämän vuoron nyt sitten vielä loppuun ja sen jälkeen jatketaan seuraavana kerralla.
että me voidaan noin ylentää miekkamiehiksi. Ai se vuoro vaihtui jo. No, pelataan nyt sitten tämä loppuun, eli tähän klikkaukseen lopetan tämän julman leikin. Hyvä. Kiitos taas, kun olitte mukana katsomassa. Näitä on edelleen kiva tehdä. Ja toivon, että se välittyy myös sinne toiselle puolelle. Mä yritän pitää nämä sillä kohtuu lyhyinä ja jonkun verran avata tätä peliä, mutta en kumminkaan halua käyttää kaikkea aikaa siihen. Eli voitte myös kirjoitella, jos tuntuu, että homma etenee jotenkin liian nopeasti tai hitaasti, niin voin yrittää sitten mukauttaa sen mukaan tätä pelaamistani. Mutta kiittelen tästä oikein paljon ja me nähdään seuraavassa videossa. Eli ei muuta kuin oikein hyvää jatkoa kaikille. Se on, morjes!